of a white Christmas, just like the ones I used to know. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, all the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. No hei, tämä on nyt sitten tällainen testikuva siitä, miten Laila-Annikki on meikattu ja moneskos päivä tänään nyt onkaan, 26. päivä marraskuuta. Tässä projekti on juuri filmausprojekti alkanut ja tässä näin. Ihana. Oikeinko hyvä kuuluu? No hauska. Oikein hauska. Mulla olisi ollut joulukalenteri. Eikö siis? Okei. Mun pitää vähän harjoittaa. Hollanti, otos 1. Lady Valkyrie, tiedätkö mikä on Sinterklaas? Ei vois vähempää kiinnostaa. Ja ei kiinnosta. No, Sinterklaas on hollantilain mulle perukki päässä. Perkele.